Se olisi sitten huomenta kaikille. Joo, kello jo. Ei se ihan kohta, se on jo päivääkin voi sanoa vaan kaikille. Täällä on vähän pimeämpää nyt, kun tässä on valoja. Niin voisi sitä varmaan kohta sanoa päivää kaikille, että ei mitään huomenia enää kannata toivottaa, kun kohta jo päivä jo. Se hiipii jo. Kohta 10:50 kello jo ja meikän vasta heräilee tässä. Kun tuli vähän tota nukuskeltua. Nukuskeltua vähän tuli oikein urakalla sitten. Tai me ei nyt urakalla, mutta kun kävi silleen, että tota kello on jo 8:00 mulla herättämässä, mutta mä en sitä, jostain syystä mä en jaksanut nousu tai en noussut ylös sitten. Mä nukun vielä hetken ja sitten mä en laittanut mitään lisäherätystä. En mitään lisäherätystä laittanut ollenkaan, niin sitten tota Tässä sitä sitten ollaan, kun en laittanut lisäherätystä ollenkaan. Olisi laittanut sen lisäherätyksen, niin tässä ei nukuttaisi näin paljon, mutta kun tuli pelailtua ja olin tuossa koneella aika pitkäänkin, niin melkein 2 asti taisin olla koneella, niin se sitten vähän unta, vähän valo, se vähän venytti vähän nukkumistakin sitten. Joo, täytyy varmaan tää pumputtajakin jossakin vaiheessa yrittää tota pumputtajaa pesaistaa pikkusen. Mutta joo, nyt sitä kahvia suora sitten, aamukahvia sitten. Te olette varmaan siellä jo moni siellä ruudun toisella puolella kahvit jo hörppinyt jo aikoja sitten naamariin ja et kun ei tässä tässä ei ole mitään muuta kuin tää sunnuntai. Tässä ei ole muuta kuin tää sunnuntai. Niin sit se alkaa se arkinen aherruus. Mut en tiedä sitten tota koska seuraavan kerran sitten on niitä vapaita. Oikein niitä vapaita. Että koska seuraavan kerran on niitä kunnon 6. päivä on seuraavan kerran vapaa. Ja se on kaikille vapaa. Tai ei nyt, se on ainoa, kelle se on vapaa, niin koululaisille ja työläisille se on vapaa. Se on niitten vapaa. Työläisten ja koululaisten se on arkinen vapaa. Se ei ole työttömien vapaa. Kun työttömillähän vapaata ei oo. Työttömillähän vapaata ei oo ollenkaan. Niinku sellaista virallista vapaata. Kun nehän on virallisesti työttömät on virallisesti jatkuvasti vapaalla. Niin kuin tämmöiset työttömät, jotka ei ole, ja meillä on niin paljon niitä työttömiä, jotka ei ole omasta tahdostaan vapaalla. Mut kun kerta kaikkiaan töitä ei ole saanut, vaikka on kuinka yrittänyt niin, että lähtee, niin töitä ei kerta kaikkiaan ole saanut. Niin silleen, se ei niinku voi sille mitään, että on pitkäaikaistyötön. Vaikka on kuinka yrittänyt se töitä hakee, niin eikä ole saanut töitä. Ja se ei voi sille mitään, että on pitkäaikaistyötön. Mutta ei siitä nyt sen enempää. Tuli pahan sekin sanottua se, mikä oli näin. Nyt katsotaan sunnuntai. Aapelille terkkuja. Mähän niinku Aapeli. Jonnet ei muista legendaarista serveriä kuin Aapelit. Ihan loistava serveri. Itekin pelailin siellä melkein aamuun asti Aapeleissa. Pelailin Aapelia melkein aamuun asti. Se oli niin huikea paikka se Aapelit. Tehtiin hahmo sinne, pelattiin pilistä ja siellä oli kaikkia muita pelejä. Ja siellä voi pelata muittenkin kanssa pikku aamuun asti. Se oli huikea paikka, mutta mä en muista enää salasanoja sinne. Mulla olisi ihan huikeita hahmoja, jos se on enää vielä pystyssäkään se serveri enää. Se oli huikea paikka. On se paljon parempi kuin nykyinen CSGO. On se paljon parempi kuin nykyinen CSGO. On, vaikka siitä CSGOsta on tehty rahansaantipeli. Siitä on, että luodaan peli ja sitten hetken päästä siitä pelistä tehdään rahansaantiväline, siitä pelistä tehdään rahansaantiväline, tulee e-espo, tulee
e-sportti, urheilu ja sitten tehdään rahansaantiväline. Näin. On se kyllä jännä, että keksitään peli ja sitten siitä pelistä tehdään rahan, niin kuin, rahansaantiväline, että sillä tehdään rahaa. Pelaa CSGOta ja luo tiimi ja ole huipputiimissä ja ansaitse rahaa. Näin se vaan menee. Niin sillä tehdään sitä rahaa. Money, money, money. Niin kuin kaikissa, mitä ihminen tekee, niin pyörii raha. Mitä? Ei ole mitään sellaista, mitä ihminen, kun se tekee, niin ei pyöri rahat. Ei ole mitään sellaista tiettyä asiaa. Ainoa, missä ei pyöri rahat. Kun ihminen käy kävelemässä tai juoksemassa, ulkoilemassa, niin siinä ei raha pyöri. Mutta muuten pyörii jatkuvasti raha, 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 money, money, money. Tulipahan sekin sanottua, mitä sylki suuhun tuo, mutta tulipahan sekin nyt sanottua. Mutta älkää ottako tästä herjettä nenää. Nämä on näitä asioita, mitkä vaan on tällaisia asioita. Näille ei voi mitään. Se on se tilanne. Mutta ei meikäläisillä sen ihmeempää. Tästä yritetään heräillä tähän sunnuntai-aamuun toinen päivä. Tammikuun toinen päivä 22, niin yritetään heräillä tähän päivään ja katsoa, mitä tämä sunnuntai tuo tullessaan. Vai tuoko se yhtään mitään tullessaan? Näin. Te kuulitte varmaan ton äänen. Mitä toi tarkoitti toi ääni äsken? Äsken toi piippaus. Se piippaus, mikä äsken kuului, se tuli GoPro 10. GoPro Hero 10, se lähti täällä päälle itsekseen. Mä suljen sen nyt. Se oli latauksessa, niin se lähti itsestään päälle, kun se oli la latauksessa. Joo, tällaista. Tällaista täällä tällä kertaa. Näin se meikäläisellä herätään täällä tähän 22. sunnuntai-aamuun. 22. sunnuntai-aamun heräillään. Näin se on. Uusi vuosi on ohi, ja nyt alkaa sitten vuosi 22. Nyt se alkaa sitten se 22 sitten. Nyt se sitten virallisesti maanantaina virallisesti alkaa se ensimmäinen viikko. Virallinen ensimmäinen viikko alkaa 22 sitten huomenna. Miten olet varautunut siihen töitten suhteen? Oletko varautunut siihen mitenkään? Ja mitäs koululaiset, oletko varautunut siihen, että koulut jatkuu sitten? Oletko siihenkin varautunut? Tämmönen meininki on täällä. Oho, juna tuli just. Juna. Du. Näin, tämmöistä. Täällä on luntakin jonkun verran tässä. Tällä se täällä. Mut joo. Mut ei meikäläisellä sen kummempaa, niin ei siellä nyt kylmäkään ollut tuolla. Käydään vielä katsoa ne Lempäälän pakkastilanteet sitten, että mitä se huutaa. Mitä Lempäälä huutaa pakkasia nyt. Et ei täällä paljon ainakaan kylmä tossa tullut, kun mä parvekkeella olin, niin ei siinä oikein kylmäkään tullut. En usko, että ois... Onko edes kymppiäkään pakkasta? No sisällä on ainakin mukavat lämpötilat. Sisällä on ainakin 20 astetta lämmintä sisällä. No ei, hyvät, ei kymppiä päästy. 8.1. Melkein samat lukemat, mitä eilen oli. Eilen oli 8.7 ja nyt on 8.1, niin ei se paljon eilisestäkään lämpötilasta ole hirveästi muuttunut toi. Lämpötila ei ole muuttunut. Ja sellaista. Näin täällä. Mites siellä menee sunnuntai 22? Täällä menee ihan mukiin menevästi, kun juodaan aamukahvia, heräillään tähän sitten jo. Yritetään tästä heräillä sitten jo. Sellaista. Kyllä se tästä pikkuhiljaa iloksi muuttuu. Ainoa mitä mä huomasin tossa, niin mä etsin itselleni mun toista Steam-käyttäjää.
mun Steam-käyttäjää, toista Steam-käyttäjää, mä en ole löytää sitä millään. Salasana oli, mutta ei ollut käyttäjätunnusta missään. Mutta sitten mä löysin yhdestä tietokoneesta sen käyttäjätunnuksen ja otin talteen sen ja katoin, että mä saan sen. Mutta sitten mua harmittaa se, että mä latasin tietokoneelle semmoisen valokuvaohjelman kuin Pixeluvo. Semmoisen kuin Pixeluvo. Niin mä en voi sitä tuolla mun ensimmäisellä päästiimi tuolla käyttäjälläni käyttää sitä Pixeluvo-ohjelmaa. Se ei anna sille ei ole käyttöoikeutta sille, että mä joudun sillä kakkoskäyttäjällä käyttämään sitä. Mä joudun kirjautumaan ulos Steamista ja menemään toiselle Steamille, että mä voin pelata sitä. Tai se on kuvankäsittelyohjelma, niin opetteleen kuvankäsittelyä sillä Pixeluvo, kun mä oon ostanut sen kauan aikaa sitten. Se maksaa nykyään joku 12 euroa, 13 euroa, mitä se Pixeluvo nyt nykyään maksaa. Joo, mä painoin tuosta Pixeluvo, niin katsotaan, mitä se heittää. Meikäläiset se heitti kauppaan tuossa, eikö se näytäkään tota hintaa nyt, ei. Ei tuu, musta ruutu tuli tohon, ei tuu hintaa, kauppa ei tule. Pixeluvo maksoi joku 12-13 euroa nykyään. Niin mä oon ostanut sen jo kauan aikaa sitten. Nyeh. Joku meni pieleen. Ei löytynytkään. Noi. Joo, meni pieleen äsken meni pieleen sitten, että ei sitten, se ei sitten, se ei löytynytkään se, sieltä se. Mikä tämä on? Wow, nyt on kyllä huikee peli. Joo, kuulitte äsken taas, mitä tapahtui, niin taas se lähti päälle toi. Noi, kuulitte äsken, niin se taas sitten lähti pielle toi. GoPro Hero lähti päälle äsken tossa, niin. Tää tapahtuu. Ottakaas yksi juttu. Jotain täällä tapahtui. Mut joo, ei tässä mitään sen ihmeempää, niin tästä se lähtee tämä aamu. Ei tarvitse ihan odottaa yhtään mitään, mutta mun, niin. Mut ei muuta kuin tsemppiä kaikille. Niin katsellaan taas, että miten tästä sitten lähtee tämä aamu käyntiin, niin näillä eväillä aamuun kohti. Ei muuta kuin tsemppiä kaikille ja oikein mukavaa aamua kaikille. Laitetaan videot tulemaan tästä sitten. Se olisi 22. sunnuntai, 22. sunnuntaita kaikille. Ja oikein mukavaa rauhallista sunnuntaita näihin kuviin ja mukaviin tunnelmiin. Katsotaan mitä sunnuntaina näihin kuvia tunnelmiin.